Tänään me pelataan vähän kankan. Ei tää vähän vaikeampi tämä. Kato. Jes, mä pääsin tällä. Kato. Onks tää vähän vaikea? Mä pystyt katsomaan, että mä näen kesken. Me nähdään se ensi video seuraavan tasoin parissa. 360 security. Nyt jatkuu se taas. Kato, kun saa enemmän pistet. Mä oon jo surkea tässä. Mulle tuli toi! Jes, mä voitin! Jes! 40. No, nyt uudestaan. Samalta. Tää on vähän niinku kaiku. Joku mä otettiin. Moikka! Mulla on 57. Mulla on yli. Mulla on 80. No ei, mulla on 90. Ja muuta. Mulla on 100. Ja muuta. Mulla on 200. Mut mä menisin feiltä. Apua. Ihan mahdoton. Ei! Tää on ihan mahdoton toi yksi kohta. Se ei saa vaan katsoa videon. Yes! Mikä pelastus? Ota vähän pikkusen rahaa. Mäkistä. En kestä tätä laitosta. Toi mainos. Search of Niche. Pitäisikö laittaa musiikki tähän videoon? Älä pistä. Muuten sun ääni ei kuulu. Vasta mä ei pidäkään. Yes! Mulla on joka Yksi timantti tarvii. Mulla on 200. Kun mä oon täällä laittamassa videoita. Mainokset. Mä oon läpäisin. Vitsi kun toi on hyvä. Niin, se näyttää. Sitten kun sä ite pelaat, se vähän tuntuu vähän vaikealta. Nyt alkaa se paikka. Mä voin läpäistä olla. Ei. Mä oon itse. No hyvä, sulla on samanlainen kuin luola kuin mulla, mutta vähän erilaisempi. Mä oon vähän rakeessa, kun mä ikin voitan jotain. Mä en ikinä voita tätä. Oh hei, mä en oo ikin voittanut 27, sit kun mä en ollut pelannut sitä joku... Ei minäkään, mulla ei oo sitä. Miten mulla oli äsken 1 herttä ja nyt mulla on 84? Saama läpäistä lopun. Ei. Hyvä, että sä yrität tässä. Mä oon ihan mahdoton. No hei, nää on vähän 300 nappia kerrallaan. No hei, tässä on vähän vaikeampi. Tässä pitää panna jotain 6,000 miljoonaa samaan aikaan. Loppukohdan on aina katto. Sulla on 6 katsomia. Pitää ostaa jotain. Mä saan 9 timaa. Ois meillä ole kattonut 3 päivää. Mulla on enää